Tänään meillä on erittäin mielenkiintoinen skaba. Mikadon MFT Roach vastaan Sicario. Eli Sicario on tollanen vähän pitkulaisempi ja MFT Roach tollanen vähän korkeaprofiilimpi viehe. Otetaan ihan rehellinen skaba. Katsotaan kumpi pyytää paremmin haukea. Sen lisäksi me ollaan täällä Vaasan ihan hemmetin hienolla merialueella. Tässä on tosi kaunis luonto. Hienoa luontomatskua luvassa. Pysykää messissä. Nyt lähdetään tsekkaa kumpi vie voiton. Joo, me tehdään itse tänään rigit sen takia, koska meillä on vähän, niin kuin tiedätte, eri pituuksia noista kumeista. Ja se kalamäärä on täällä aika iso, niin me ei nähdä sitä syyksi käyttää 2 kolmiharakoukkua, varsinkin kun käytetään suhteellisen pieni profiilista kumia. Me tehdään itse rigit. Tehdään tuommoisista kaksoisleikareista, mitkä Mikadolla on myynnissä. Ja siihen käytetään sitten 8-millisiä uistinrenkaita ja Mikadon 1/0 kolmiharakoukkuja. 1/0 kolmiharakoukku on ehkä esimerkiksi tällaiseen 12-senttiseen MFT Roachiin, niin tuntuu isolta, se osittain onkin, mutta koko idea on tässä se, että me saadaan sille viehelle vähän kölipainoa, että meidän ei tarvitse painottaa sitä sen enempää, me saadaan se kumminkin tulee sinne noin metriin. Että me käytetään sitä ylisuurta koukkua vähän sen takia, että me saadaan sinne kölipainoa, se ei keikahda. Ja toinen on se, että täällähän on valtavan isoja kalojakin, että jos hyvä lykky tänään käy, niin saadaan sellainen siiman päähän. Tää on erittäin helppo rakentaa itse tämmönen riki, niitä löytyy valmiina kaupasta, mutta jos otetaan esimerkiksi tästä nyt tämmönen 15-senttinen MFT Roach, niin otetaan tämmönen Mikadon Javs jikiruuvi, niitä löytyy 2 kokoa, tämä on se pienempi, ja se ruuvataan tänne nokkalenkkiin. Tai ei nokkalenkkiin, mutta kumin nokkaan. Ihan siihen keskellekin, näin. Ja sen jälkeen me laitetaan se hetkeksi sivuun. Me otetaan rengaspihdit ja rengaspihdit löytyy myöskin Mikadolta. Siellä on tommonen pieni kynsi kärjessä ja se kynsi tarraa sinne uistinrenkaan sisään ja avaa sen uistinrenkaan. Eli tolla tavalla painetaan, niin me saadaan se uistinrengas aukeamaan noin. Otetaan tämmönen kaksoisleikari. Sitten pujotetaan se sieltä renkaan lenkistä läpi. Ja otetaan sitten toi 1/0 koukku, mikä äsken tuossa esiteltiin. Ja se vedetään tuohon samaan uistinrenkaaseen. Varovasti, ettei mene koukut sormeen. Noin. Nyt meillä on käytännössä tämmönen valmis riki ja tää pääsee äärettömästi pyöriin noiden leikareiden takia, että kun se kala riehuu siellä, niin se ei missään vaiheessa tule semmoista vipuvartta, että se pystyy irrottamaan sen koukun, niin tää on tosi varma. Kun saa koukutettua kalan, niin se lähes aina pysyy kiinni. Se mitä mä itse teen nyt, mä otan useimmiten vähän vahvemmat pihdit, tuossa on Mikadon pitkäkärkiset pihdit, niin mä otan yhden haaran tosta koukusta ja mä käännän sen ylös. Mä lyttään siitä väkäsen ja mä pikkasen käännän sitä ylös. Tää haara ei tule kalastuskäyttöön niinkään, vaan se tulee siihen itse rikaukseen. Ja nyt kun meillä on tossa kumi valmiina, niin kun me liitetään lukko tähän kumiin, niin siihen samaan lukkoon liitetään sitten tuo yläpää. Se tulee siihen kiinni ja sen jälkeen painetaan tää koukku tonne kumiin. Ja aika lailla tonne pään seudulle tai keskiseudulle. Se kala lyö useimmiten tuohon pään kohdalle. Ja tää on se systeemi, miten me rikataan. Näitä samoja rikejä me voidaan sitten, aina kun me tehdään se vieheen vaihto, me joko vaihdetaan oton kanssa kokoa, meillä on useampaa eri kokoa, tai sitten me vaihdetaan kokonaan, että jompikumpi kalastaa korkealla profiililla, jompi pitemmällä. Me voidaan ottaa tosta aina se meidän oma koukku, joka on käytössä. Me voidaan käyttää sitä pienemmässä Sicariossa hyvin. Me voidaan käyttää sitä jopa tässä isommassa hyvin. Ja me voidaan käyttää sitä tuossa 12-senttisessä erittäin hyvin. Eli periaatteessa tämä sama koukkurikaus menee kaikki näihin kumeihin. Tämmöisellä systeemillä mennään tänään. Ja se, että tuossa on vain 2 haaraa periaatteessa, niin se irrottaminen on paljon nopeampaa. Se on huomattavasti tuolle kalalle hellävaraisempaa. Ja mä luulen, Otto, että tehdäänkö me vielä sellainen, että me lytätään tuosta väkäset pois. Mä oon kyllä sillä linjalla, laitetaan ihmeessä väkäset. Joo, lyttyy. me lytetään tosta vielä väkäset, että silloin se irrottaminen on vielä helpompaa. Kyllä. Tämä on se systeemi, miten näitä kumeja rikataan. Se ei ole rakettitiedettä, tämä on älyttömän helppoa. Kaikki tarvikkeet löytyy Mikadolta ja ne löytyy liikkeistä, ne löytyy googlettamalla. Ja
Mä voin lyödä ne vielä periaatteessa tänne johonkin kommenttikenttään alle, että mitkä ne on nämä rikausvälineet ja muut, mutta näitä videoita on pilvi pimein, netti täynnä. Tää ei ole mitään kummusta, mutta näillä me mennään. Ensimmäinen. Ei se valtava, mutta kyllä silläkin energiaa riittää. Hieno kala. Pistää Bactioni. Sieltä tuli Sicario 1-0. Let's go! Ai. Se on makea väri. Korkeaprofiilisilla on vähän tekemistä. Jaa. Joo, Tench. On värin nimi suutari. On kyllä hiton nätti tässä kirkkaassa vedessä katsoa, kun tää tulee tuolta. No toi otti ihan heiton alus, sitä mä en nähnyt, mutta tossa varmasti näkyy, kun ne seurailee tohon noin. Nätti. Tosi jännä kisa tulee olemaan. No, niin kuin tommonen korkea profiili, tommonen lahna kautta pasuri, särkimallinen ja sitten tommonen vähän pitkulaisempi malli. Olisiko se pitkulainen voisi imitoida vähän enemmän pientä särkeä, silakkaa, jotain salakoita ynnä muita. Tää alue, missä me nyt ollaan, niin täällä on poikkeuksellisen paljon säynettä ja ahventa. Mä luulen, että se on hauen pääravinto, niin mä aloitan tällä korkeaprofiilisella. Mutta tosi itse asiassa, kun tultiin yhtä virtaväylää läpi, niin Otto taas näki paljon salakoita. Niin Otto lähtee taas tuolla kapealla profiililla ja pidemmälle. Tästä tulee tosi makea skaba. Tuossa kivan näköinen matala kärki ja siinä on vedenalasta kiveä. Ja tuntuu, että monesti näin kesälämpöisillä niin hauki nousee keskipäivällä tommosia kivikoiden päälle vähän niin kuin lämmittelemään. Mä luulen, että siinä on semmonen pieni aamusyönti, mikä niillä on, niin sen jälkeen ne haluaa, että se aineenvaihdunta on mahdollisimman nopea, metaboliikka on nopea, koska tää on kasvukausi, niin ne haluaa mahdollisimman nopeasti sulattaa sen ruoan ja saada energiaa, että ne pystyy tekemään saalistustapahtumaa uudestaan, niin silloin ne ei painu pohjaan helposti mököttään, koska siellä on viilempää vettä ja se aineenvaihdunta hidastuu, vaan päinvastoin ne tulee monesti tämmöisen matalan päälle. Sama koskee monesti ahventakin. Sitten tullaan heinäkuuhun, elokuuhun, niin sitten se vähän hidastuu, mutta näin kesäkuuna niin ei kannata pelätä sitä, että menee oikeasti heittämään aika matalaakin. Ja nimenomaan täällä merellä. Joo, nimenomaan merellä kun nyt ollaan, niin täällä se tuntuu korostuvan entisestään. Että... Ootko järvellä kalastanut hirveästi haukea? Olen itse asiassa tosi paljon kalastanut järvellä haukea. Enemmän toki elektroniikkaa käyttäen ja täsmällä. Mutta paljon mä oon järvellä heittänyt ahventa ja siinä tosiaan tulee haukia yllättävän paljon. Että tuntuu, että järvellä ei välttämättä aina ihan samat lainalaisuudet päde. Tosin mä kalastan hyvin paljon Pohjanmaan järvillä, jotka on liejupohjaisia tämmöisiä reheviä maatalousjärviä. Että sittenhän tuolla on niin kuin mennään vaikka tästä itään tai etelään, niin siellä rupeaa olemaan niitä enemmän kirkasvetisiä, isompia järviä, jotka niin kuin vois käytännössä lukea omaksi merialueiksi, jotain Suur-Saimaata ja muuta, niin siellä varmasti tämmöinen kivikkokalastus toimii ihan yhtä lailla. Tästä naukas. Mä luulen kans. Oi, etupussi. Vähän turhan pitkälle eteen meni. No niin. Joo. Tiirat hakkas tohon noin, heitin tohon vähän keskemmälle. Tässä on toi riutta takana. Sieltä nappas 2-0 pitkulaiselle eli Sicariolle. Hieno hauki. Pistää backiin. Ja Otti peli löytyy täältä. Mä oon vetänyt tällä. Tässä on mennyt muutamia, mä lähti isoja lahnoja. Ne on yllättävän tumma selkäisiä. Niin siis tää näyttää, niillä on niinku melkein musta selkä. Tää on ihan saman näköinen kuin ne tuolla vedessä. Et vaikka tää nyt on solakka, mutta toi väri nyt ainakin täsmää sen kanssa. Kova peli. Jatketaan tykitystä. Tosiaan näkyy tosta tällainen piiraparvi, jotka hakkas tuohon keskelle. Tuossa oli vähän syvempi alue. Yksi heitto siihen ja oli siellä hauki kotona. Tossa on kyllä niin hyvä toi matala riutta menee tässä välistä. On se ihme! Ai siellä kävi. Ai. Kävi sulla? Joo, kävi. Pieni. Ai, näinkö sä? Oli hyvä kala, vei pyrstän. Se tulee siihen. Top. Oi, vitsi mikä loikka! Mut se oli eri kyllä. Mä ankkuroi. Joo. Tässä oli niin hyvä setti tässä pienellä alueella. Niin... Nyt tulee niin herkullisesti 2 kiven välistä.
saa heittää tuota taka-aluetta. Tuossahan oli se Jaa. toinen iso oli tällä kivikolla, se ensimmäinen oli tolla kivikolla. Okei, ensimmäinen ehkä tunti takana. 5-4 tilanne. Pikkusia toistaiseksi tullut, mutta siinä oli aluksi ne isomman kalan seuraajat. Kyllä on täällä isomman kalalla pienempi syöntiikkuna. Pitää malttaa. Tuossa on iltapäivälle tulossa aikamoinen sade. No se nyt ei meidän meno haittaa, mutta se, että se rupeaa nyt jo lyömään pientä pilvipeitettä ja tulee semmonen tuhnumainen keli, niin kyllä tää Roach-väri, eli tämmönen raukkishenkinen väri, niin näissä kirkkaisvesissä, niin tää tulee olemaan myrkkyä. Sitten kun tulee oikein tuhnu ja rupeaa sateen, niin peruspumu. Siinä on haukivärien aateli ja varmaan kaikki, jotka vähänkin haukea kalastanut, niin pumu on kyllä pakin niin kuin avausviisikossa monella. Mä rytmitän tätä uittoa aika paljon. Nyt on 20 astetta noin vedessä. No ihan 19 täällä ulkona, niin tosi nopeata tällaista rytmitystä, niin taukojen aikana ne yleensä, jos niille antaa mahdollisuuden seurata lämpöisillä, ne on kumminkin lähtökohtaisesti aina skeptisiä uistimelle. Kyllä ne varmaan havaitsee sen tai havainnee sen, että se ei välttämättä ole ihan sitä, niin kuin, mitä ne normaalisti syö ja se saalistustilanne ei ole välttämättä aina niin luonnollinen. Niin jos sä saat semmoisia pieniä pakoreaktioita ja sitten semmoinen pieni pysähdys, että se kala jähmettyy, niin se hauki yleensä iskee. Joo, paljon ollaan kalastettu kivikkoa ja kyllä me sieltä ollaan kalaa saatu, mutta mulle oli kyllä suuri yllätys se, että ollaan kesäkuun lopussa ja eikä ole tämän kummosemmin ruovikkoa vielä päässyt kasvamaan. Ja oikeastaan joka paikka, missä me oltaan kaloja saatu, niin siellä on ollut myöskin ruohoa. Ja nyt vaihdettiin paikkaa, tultiin selkeämmin sisempään ja ruvettiin löytää ruohoa. Mä katson perspektiiviä tuosta luotaimesta, niin heti kun näkyy ruohoa, niin kokeillaan kalastaa siitä. Se on ihan hilkulla, että rupeaa olemaan pian pumukeli. Vuoronvaihto, mä laitoin MFT nyt. Heti ei ollut, no oli tää toka heitto, ei ollut ihan eka heitto. Kuitenkin. Sieltä naukas pienemmän kaliberin kaveri. Sinne niin. Paikanvaihto kannatti. Sieltä napsu pumu. Laitoit just päälle. Joo, mä vaihdoin pumuun, kun rupesi tulee tää vähän tämmönen synkempi keli, niin pumu on yleensä ollut tosi hyvä väri, niin vaihdoin tuohon pienen 14-senttiseen sikarioon. Mä otan tosta sen kalan ylös, niin katsotaan. Nää nyt ei, tässä on ollut siis seuraajia ja tärppejä meillä aivan tajuton määrä ja kala on aika pientä, että se on ehkä osasyy siihen, miksi se ei ole niin jäänyt kiinni, mutta se, että tää onkin alueena sellainen, että tässä on useimmiten paljon pientä kalaa, niin näitäkin on kiva kalastaa tämmöisillä pienillä välineillä. Tosiaan tommosen pumu. Mikadolla on itse asiassa useampi pumuvaihtoehto. Siinä niin ollaan hyvin vahvoja mun mielestä. Hienoja värejä. Seuraava heitto. Seuraavalla heitolla. Nyt rupeaa joka suunnassa niin pomppii ja pyörii hauet. Taas tohon samaan pumuun 14-senttiseen sikarioon. Siihen puree. Tuntuu olevan aivan älytön peli nyt. Ja mikä positiivisinta, niin nyt rupeaa olemaan uistimetkin silleen niin kuin hyvällä tavalla syvällä. Niin tiedetään, että saattaa olla jonkinlainen syönti alkamassa. Se halus takas. On tää siisti. Voi saakea, tää on siisti. Pumurokkaa. Pumurokkaa. Tehtiin Oton kanssa vaihtoa, että Otto käyttää nyt MFT Roachia korkeaprofiilista ja mun vuoro käyttää pitempää. Ja mä luulen, että
saattaa tulla aika tiukka setti tässä vielä hetken kuluttua. Joo, tuossa oli aluksi hiljaista, kun tultiin tänne alueelle, mutta nyt kyllä paukkuu. Aikaisemmin oli noin luomuvärit huomattavasti parempia, mutta nyt jostain syystä tää pumu on selkeästi ollut se homma. No niin, siellä on päivä paras. Oho. Ei oo mikään jätti vielä, mutta että selkeästi isompi kuin nuo aikaisemmin saatiin. Just ajattelin, että ruvetaan vähän ottaa huikapalaa tossa. Oi, hyvä kala. Oho. Haaviapuu tarvittiin. En usko, että haavia tarvii. Okei. Tommonen 80-85 väli. Heti kun ruvettiin syömään lihapullia. Sitten rupeat napsuu. Oli niin hyvä puru tossa välillä. Päästiin niinku ihan uusiin kymmenlukemiin noiden meidän kisan kanssa, niin unohdettiin syödä välissä. Otettiin lihapullat esille, niin johan rupes paukkuu taas. On se pumusikari ollut nyt siellä. Tää on ollut kyllä ihan ykkönen mulla. Pihdit on aina toisella puolella venettä, se on varma. Pumusikari. Aivan ylivoimainen peli olla. Isossa ja pienessä koossa molemmissa. Sieltä tulee muuten ekat pisaratkin. Joo. Nyt rupees satamaan. Tuo on 80, 820. Nice. Tosi kiva kala. Hyvät rallit antoi. Nyt rupee sataan, niin mä uskon, että tää tästä lähtee. Kuvauksellisesti vaikeeta joudutaan käyttämään sateenvarjo mukana sitä varten, että Otto saa kuvattua loppuun asti päivä. Jani ja Pumu-Sikario repivät eroa MFT:hen todella vakuuttavaa tahtia. Jani ei aikaisemmin turhaan hypettänyt Pumun tehoa, kun keli hämärtyy. Pumu tykittää. Pumu tykittää. Sen synkemmäksi kun keli menee, sitä paremmin Pumu toimii. Tosiaan niin kuin ollaan sanottu, niin ollaan täällä aika kovassa kivikossa. Nyt meillä tuli tähän vähän vesisadetta. Tää nyt ei ole niin paha tää sade ollenkaan, mutta täällä on kiviä ihan hemmetisti. Mitäs Jani? Mikä tilanne? No hyvä tilanne. Meillä on keulakoneessa yksi potkurilapa jäljellä, että se vähän tärisyttää, mutta nyt me tehtiin sellainen peliveto, että ei mennään pääkoneella hiljalleen ja tehdään pitkiä rekauslinjoja. Meillä on onneksi tommonen tuulipussi, tommonen laahusankkuri mukana, niin hyvin pärjätään, kun noita saa kaupasta sit noita varausia. Sen takia täällä hirveästi muita, tai no ilmeisesti jotkut paikalliset näillä paikoilla käy, mutta täällä ei hirveästi turistit käy, koska tää on käytännössä mahdoton liikkua, että sä tiedät. Ja vaikka sä tiedätkin spotin, niin silti sattuu. Ai. Kävikö? Joo. On ollut vähän niin kuin avain onneen nyt toi heinän löytäminen. Niin. Eti kävi. Joo. Tää on sit sellainen alue, että saattaa pommittaa isompi. Faijalla on 10 kala tästä. Kato! Eikö se vähän parempi? Ei ollut, se oli pieni. Faijalla on täältä iso kala. Tosta saaren takaa mä saan monta metrikkäitä. Tai monta, mutta ollaan saatu. Siinä on hyvä kala alla, tossa. Näet sä? Jos mun vapa osoittaa tonne, nyt lähti. Oi. Ja sitten kun se on, sanotaanko yli 80 senttinen se kala, niin. Nää katoaa, nää värkit suuhun. Joo. Tää on vaan, nyt on niin pieni tää kala, mikä tässä käy pommittaas. Onko? Parempi. Ota haavi. On se haavikala. On se haavikala. Sulla se on vaikea haavittaa. Sulla on uistiin siellä ja kaikki nyt vapaa. Ja... Anna, mä otan se. Saat se. Joo. Ota kamerakin tää. Se on parempi. Vähän vetänyt mutkalle. Nois. Huhhuh.
Vähän meinaa olla tilanne päällä, kun pitäisi jotain saada kameralle. Kameralle ja haavit ja kaikki sekaisin. No tää nyt on jo 90 kala. Komeeta. Se on Oton kanssa jännä huomata, että aamulla kun tultiin oli aurinkoista, niin melkein kaikki kalat oli kivikossa. Ne oli siellä kivikkojen seassa lämmittelemässä. Ja me ei saatu oikeastaan ruovikon seasta yhtään kalaa, vaan kaikki oli kivikossa. No nyt kun tuli tää iltapäivä ja tuli vähän aurinko, tai rupesi satamaan ja meni pilveen, niin me ei löydetä enää kivikosta ei kala. Heti kun löydetään vähänkin ruovikko, niin ne on saman tien siellä. Otolla kävi tosi hyvä kala pyörähtäessä perässä. Meillä oli just veneen alla hyvä kala, mikä ui siitä pois, kun rekattiin hiljaa. Ja nyt tää naukahti seuraavalla heitolla. Katsotaan se täältä. Vähän tuli tavaraa mukana, mutta tällaista ruovikosta nämä kalat löytyy. 18-senttinen pumusikario. Oi, se oli vähän parempi. Siis jo. Joo, kato, pyörähti vaan. Pyörähti Se lähti pois, mä näin sen täältä, kun se kääntyi poispäin. Se olisi ollut kyllä mun päivän paras. Nyt jäi. On parempi? Ei. MFT Roach delivers. Pistetään hanska käteen. Vähän rupesin tossa yhden kanssa kikkailemaan ja vedin ilman hanskaa, niin tuli pikku pipi. Semmonen kaveri. Laitoin vähän tollasen luomumman päällä. Aika hyvän näköinen perusväri kyllä, perussolakka tollanen. Tässä toimii aika usein. Okei, jatketaan MFT:n kiriin. Mulla on nyt MFT-vuoro. Jani heittää Sicario. Come on. Me pystytään tähän, me tullaan vielä. Seuraavalle spotille siirtyessämme Sicario oli vankassa johtoasemassa, mutta tältä kasvustoiselta matalikolta sai lyhyessä ajassa useamman hauen MFT Roachilla, kun taas Janilla oli hetken hiljaisempaa Sicarion kanssa. Vaikka kisan loppu häämätti, emme olisi uskoneet, mitä tämä päivä vielä tuo tullessaan. Kato. Hoh! Siinä se on. Onko se vähän parempi? Nyt on vähän parempi. Hyvä. Niin onkin. Rauhas vaan. Yes. Otanko haavin vai kamera? Ota kamera vaan. Mä otan kameran ja haavin. Joo. Mitäs Otto? Nyt on kyllä selvästi mun päivä paras. On vähän nyt vissiin kietoutunut. On se. On se hyvä kala. On. Jep, nyt tulee. Yes! Come on! Let's go! Ai että. Nyt se tuli. Sieltä se tuli. Se on 90. Niin on. Mitataan. Mitataan ihme. Tehdäänkö niin, että otat sä kameramiehenä, niin joo. mä tuun siihen. Otetaan lennosta vai? 95. 95, komea. Tää on Otton kala, mutta kun Otto on parempi kameran kanssa, niin mä näytän tästä Otton ylivoimaisesti päivän isoin kala. 95 hauki. Ai saakeli. MFT Roachilla. Yeah. Sicario on vienyt määrässä, ei nyt tolkuttoman paljon, mutta ihan vähän, mutta kyllä MFT Roach on taas itse, mä en tiedä onko se iso profiili tai mikä sitä lahnaa imitoi, mutta selkeästi parempia kaloja. Tosiaan tossa härdellissä unohti mainita, että tää viehämiö tuli. MFT Roach tosiaan se sanottiinkin, mutta ei näytetty väriä.
Tench-väri. Mielenkiintoinen. Tuossa alussa sanoin, kun nähtiin niitä lahnoja aika paljonkin. Ne oli tosi tumman näköisiä. Täällä on semikirkas vesi, ne erotti tosi selvästi. Se oli jännä nähdä, miten niin sä oikeesti näit sen mustan, aika tumman profiilin siellä. Niin tää nyt on aika lähellä. Tai täältä se periaatteessa näytti, kun tää on. Tai lahti näytti täältä, kun tää ui tuolla vedessä. Satamassa ollaan, päivä tuli päätökseen, niin tuli myös meidän jännittävä kilpailu. Tällä kertaa voiton vei Sicario. Pakko antaa MFT:lle erityismaininta reissun isoimmasta kalasta, 95-senttinen hauki. Et siinä mielessä vaikea sanoa kumpele aito voittaja, tietyllä tavalla tasapeli, mutta molemmat toimi tänään aika hyvin kyllä. Mutta huomattavaa oli se, että molemmilla oli aikansa ja paikkansa, että toinen ei välttämättä toiminut jossain kohdassa niin hyvin kuin toinen. Ja se on hyvä olla erityylisiä vieheitä. Ne on kaksi aika erilaista viehettä kuitenkin uinniltaan. Et esimerkiksi jos tulee tärppä jossain paikassa, niin kannattaa koittaa sitten ihan vastakohdalla ihan erityylisellä vieheellä, niin saattaa sitä auttaa onnistumiseen. Mutta oikein iso kiitos, kun otatte videon. Pistäkää ihmeessä videolle tykkäys, sitten tilatkaa kanava, jos sisältö miellyttää teitä. Kiitoksia Mikadolle. Meillä lähtee tästä juna-asemalle päin. Puolitöiden ollaan Helsingissä. Kiitos, että katsoitte. Nähdään taas seuraavassa videossa. Katsotaan, mitä silloin keksitään. Se on moro!